Hei ja tervetuloa seuraavan videon pariin. Nyt meillä on oikeasti niin mahtava tilanne. Meillä on auto täällä ACS paikan päällä. Paljon se otti tunteja ja itse asiassa tämä on semmoinen tilanne, että mehän ei kuvattu tuota teippausta eikä mitään muutakaan, koska meillä tehtiin oikeasti 2 vuorokautta niinkö hommia, että me saatiin tuo auto kasaan niin ihan yhtäjaksoisesti. Eli ei ole sen kummemmin kuvattu teippauksesta, mutta suuret kiitokset printtipisteelle ja sitten kyllä se pitää vielä sanoa, että kyllä Papune on tehnyt mahtavaa työtä. Mutta katsotaan, jos me saadaan Perttu käymään täällä, niin se voi heittää vähän kommenttia, että miten se teippisuunnittelu sillä meni. Mutta ollaan kaikki tosi tyytyväisiä autoon. Toivottavasti siellä katsojakin tuntuu, että se näyttää ihan siistiltä tuo auto. Et se on ainakin meidän omaan mieleen nyt tosi hyvää. Ja saatiin kuitenkin, että tämä on siitä hyvää, niin kuin tämä ACS nyt, mikä meillä tuli. Eli se ajoo meidät siihen pisteeseen, että meidän pitää saada tämä auto valmiiksi. Eli nyt kun me saatiin auto valmiiksi, niin meillä on paljon enemmän nyt aikaa siihen, että me päästään ajan sitä reeniä ja testaa. Meillä on tarkoitus ensi viikolla lähteä Finger Motorsille sitten penkittämään tätä autoa. Siellä on niin käynnistyskartat tällä hetkellä sisällä tässä autossa, mutta se kyllä käy jo niin hyvin tällä hetkellä. Niin no itse asiassa, jos olet aikaisemman videon katsonut, niin silloin tiedät, että se käy nyt hyvin. Mutta ollaan tosi tyytyväisiä ja kaikki justiin nyt pelaa, niin kuin, että sisävalot, kaikki tämmöiset on laitettu kuntoon. Että on kyllä makia ja se on meillä täällä PTCF-osastolla. Ja hei, nyt kun mä muistan, niin pitää muistaa sanoa, että kannattaa liittyä PTCF-jäseneksi. Eli se on 25€ jäsenyyshinta. Mä voin laittaa linkin tuonne videon lisätietoihin, niin sieltä kautta pääsee sitten liittyä siihen. Niin sä saat ilmaisia ratapäiviä, tietenkin jos sulla on BMW. Ja sitten olikohan se viimeinen vuoro, jos sen saa myös ajaa sitten muullakin merkillä kuin BMW, mutta pitää olla PTCF-jäsen. Sitten saat alennusta Pimmer-partuista, eli jos olet sinne tulossa, niin sä saat sen koko summan periaatteessa takaisin jo siinä alennuksessa. Niin kannattaa liittyä jäseneksi. Ja mekin ollaan oltu jäsen jo varmaan, tai siis minä olen ollut, olisiko varmaan 10 vuotta. Mutta makiat messut on tulossa, niin katsotaanpa, että mitä sitä löytyy. Ja kenen kaikkiin me törmätään. Mestari meidän grafiikkojen takaa saapunut ACS. Mikä aivan fiilis? Sullahan on ollut monta niinkö julkaistusta täällä. Jyllähä, me. Joo, ja sitten kaukoset tuli se myyntivaunu ja sitten täällä jotain vanhoja hommia. Maalauspuolta on se Iceman-rekka löytyy tuolta ja yksi toinen teipattu rekka, mutta joo, mikä ei, tähän on monta tuntia taas hukattu. Vai ei voi sanoa hukattu. Ei oo hukattu, nimenomaan ei oo hukattu. Joo. Ei, kyllähän se omaa silmääkin miellyttää, että totta kai. Ja sitten tosiaan, kun käytettiin näin paljon näitä erikoisvärejä, niin onhan tämä aika karkki. Varsinkin vielä tuo pihalla sitten oikein luonnonvalossa. Niin. Se oli vitsi, kun mä etsin sen ekan kerran auringonpaisteeseen, niin se oli... Nyt heti, kun mä sain ne ensimmäiset niin silloin niin vejaukset ja kuvat sai siitä, niin se oli mulla semmonen, että tää on se. Niin. Se oli niin heti. Ja sitten sä viit monessa asiassa taas pääsi ja teit justiin niin kuin sä, että sä kyllä tiedät sen, että milloin se näyttää hyvältä. Että se on, se niin on ihan sikamakia ja siis justiin niin kuin kaikki näet, niin kuin, mitkä on niin kuin periaatteessa aika pieniä yksityiskohtia. Niin mä ensin mietin, tarvitaanko me tätä helemaa. Joo. Ja sen jälkeen, kun se on ollut niin paikallaan, niin totta kai me tarvitaan se. Niin, se on kyllä siis ihan niin kuin täysi juttu, että se on niin kuin ollut sillä lailla. Se niin kuin tavallaan tuosta piirteettä myös, kun se kultalinja jatkuu tuolta edestä tähän helemaan asti, varsinkin pihalla sitten se tuntuu olevan hyvinkin kirkas se sävy. Että. Mut joo, siis teemahan on tämä sama apina, mutta tälläin se nyt tuo piilosta vaan kurkkii seuraajaa sitten. Ja kyllä. Tyylitelty ja tuotiin tälle kautta niin kuin enemmän tuota purppuraa. Täällähän niin kuin näkyy siis niin kuin sillä lailla, että tuossa on, niin kuin, mä en ole selittänyt, mutta se on, niin kuin, se on vähän niin kuin sitä samaa apinaa, samaa tyyliä, mikä on ollut ennen isona. Niin se on siis tämä sitten on täysin sama apina. Sitten näkyy nyt vaan tämä silmät ja nenä periaatteessa korvaa. Että koko autohan on nyt puolikas pää siitä niin apinasta, että se jatkuu tonne asti. Ja, mutta sitä vaan muokattiin sillä lailla, että pistettiin niin kuin hiuksiin tuota kromipurppuraa ja pikkusen teet grafiikkaa siihen päälle, että se on tavallaan siellä taustalla, että siinä päälläkin tapahtuu kamaa. Että oliko meillä viimeksi tuota apinatyyliä? Oliko? Siis tuohan apina on teillä, mutta tässä on tää lisänä tämä, missä on tommoset tavallaan valumajäljet ja tuommoista roisketta, vähän niin kuin semmoista tuo lisää semmoista aggressiivisuutta siihen. Ja tietenkin, sähän puhuin niistä banaaneista, että pitäisikö ne hävittää, mutta oli mun pakko ne siihen pistää. Kyllä mä sain yhden kommentikin jo, että nämä banaanit on parhaat tässä edelleenkin. Itse asiassa Mölsä sanoi.
sanoa näin, että banaanit oli tosi hyvän näköisiä. On ja se on ihan hauska juttu ja toivottavasti nyt me muistetaan laskia. Tää on ollut nimittäin yksi juttu muutaman kerrankin. Että montako banaania vanhassakin autossa oli kyleessä. Tästä on vähän helpompi laskea. Tässä ei ole niin monta, mutta ei pidä sanoa kuitenkaan määrää, että joku saa videolla laskia sitten, että monta niitä oli. Mutta tosi hienoja yksityiskohtia, nyt on todella, todella tyytyväinen ja sullahan on tosiaan samalla lailla, että me ollaan nyt ajettu sun grafiikoilla. Minä vuonna se tehtiin? No siis 3 kautta se oli se. 91:ssä oli. Joo. Eli tähän nyt tulee 4. kausi yhteistyötä. No joo, ja mä oon ollut niin tosi tyytyväinen siitä, että totta kai siis, että me tehdään paljon työtä ja autoa näin, mutta grafiikka ja se on todella iso osa sitä autoa kuitenkin. Joo. Se herättää sen periaatteessa, että vaikka se olisi miten tehty, niin kyllä se on kuitenkin sitten, niin siellä on se yksi, joka sitten nostaa sitä, niin siitä on niin tosi paljon tykään, ja sun tyyli on tosi hyvä siinä. Että. Joo, ja kyllä mä luulen, että tämähän on todella näyttävä auto ilman grafiikoitakin, mutta omasta mielestäni pystyy niin korostamaan hyvin tätä auton näitä linjoja, missä on tosi terävä toi kaarilinja, niin mä pistin nämä raidat juuri silloin korostamaan sitä. Ja toivottavasti me osattiin laittaa oikeisiin kulmiin nuo sponsoreita. Joo, ne näytti ainakin kuvissa tosi hyvältä. Perttuhan ei sinänsä ole tarkka, mutta se sanoi, että 2 astetta pitää olla. Joo, mä sanon kulmakki kaikki, missä pitää olla. 2 astetta ja 0 astetta ja 1 väli. Et siinä kun laitat toista 1,5 metristä siihen yhden asteen tarkkuudella, niin siinä pitää olla tarkka, mutta se mutta näkee. Mutta tosi hyvin olette teipannut printtipisteen pojat, ketä kaikkea siinä sitten osallistuu, kun saa kertoa sitä paremmin. Mutta erittäin vaativa teippaus, erittäin vaativat korimuodot autossa ja sitten kuitenkin kromia, mikä ei ole kauhean hyvin taivutettavissa, niin se on aina semmoinen vähän haastava. Niin, sanotaanko näin, niin kuin, että vähintäänkin haastava. Että sopii mun mielestä tosi hyvin tämä kulta-purppura-yhdistelmä tämän vihreän kanssa. Että on joo. Ja, sitten, ja sitähän jatkuu sisällä, kun puhun päälle, mutta siis toi sama sävy, minkä mä oon joskus sekoittanut tuonne sisälle, niin sama teema siellä sitten. Oh. Ja mielenkiinnolla odotan uutta kautta, että miten tämä istuu sulle, että tuleeko tarkempaa ajamista nyt sitten, kun perä puuttuu. Et niin, kyllä. Sä oot vielä syvemmällä, kun sä vanhalla autolla tai jotenkin, en mä tiedä, Rintasella huomasi sen, että kun perä puuttuu, niin se meni jotenkin tarkemmaksi vielä. Toki se autokin nyt vaikutti siihen, mutta se, että ja sitten on tässä niin justiin sillä lailla, että monihan on nyt sanonut, että tämä ei näytä sun autolla, että sulla uupuu jotain. Sitten niin, perä uupuu peräkontti, että missä peräkontti on, mutta kyllä se kyllä mä oon itse, miten mä oon tätä korimallia halunnut jo kauan sitten, heti kun ensimmäiset näki, niin mä haluan sitä, nyt se on meillä. Että kyllä. Hyvä se on. Ei mitään, tsemppiä hei, tulevaan kauteen. Ja Kiitos. Tästä jatketaan. Kiitos. Audi A4. Tämä on sen takia erikoinen, että täällä on näköjään John Olssonin videoita katsottu, kun tähän on laitettu tämmöinen hieno grafiikka pintaan. Mutta tosiaan 2015 on kolaroitu aika nätisti. Siellä on keula mennyt paskaksi ja päkit räjähtänyt ja vähän peräänkin oli tullut jotakin. Niin tämmöistäkään tietoa ei välttämättä tietäisi ilmaa, ellei se sano, eli tämä on hienoksi korjattu, kyllä näyttää siltä, mutta ei tiedä minkälaisia piileviä vikoja sillä autossa voi olla. Niin muistakaa käyttää koodia Motorsport ja käyttää Car Verticalia, jolloin te saatte 20% alennusta siitä hausta, ja se jeesaa meitä ja se jeesaa teitä, ja te tiedätte teidän autohistoria. Jossakin vaiheessa on näköjään teipit lähtenyt pois. Hyvä siitä, mutta 20% alennusta koodilla Motorsport. Meillä olisi ensimmäinen messupäivä takana, mutta otetaan semmoinen pikkuinen, että missä ollaan, kerrotaan. Elikkä me ollaan PTCF-osastolla ja täällä on kyllä sillä, että mä ajattelin, että meillä on siistien näköinen tuo auto, mutta kyllä täällä on pikkusen siistimpää autoa vielä näillä muilla, mutta ne on eri käyttötarkoituksia. Mä vetän, että meidän auto sitten riftingin se ehkä toimii kuitenkin parhaiten, mutta kerropa pikkusen, elikkä PTCF-osastolle. Mähän on PTCF:n tapahtumissa käynyt. Yksi niitä tapahtumaa Pimmer Party, jossa on tullut käytyä jo ihan niin sieltä alaikäisestä asti. Mutta kerro, että mikä se PTCF on? Joo, PTCF on BMW Klubi Suomesta, joka on painottunut lähinnä näihin rakennettuihin autoihin. Ja sinun autokin hienosti kuuluu näihin rakennettuihin autoihin jollain saralla kuitenkin. Eli järjestetään erilaisia ulkoilmatapahtumia, kokoontumisia, kahvitteluja, ratapäiviä. Sitten kesäpäätapahtumana Pimmer Party on meillä. Ja ollaan tosiaan 3 Suomen suurimmalla messulla mukana ja tätä kalustoa on nähtävillä täällä, että pääsee sitten katsomaan. Ja sitten meillä on hyvin edullinen jäsenhinta niin kuin meille, että siihen pääsee helposti liittymään, 25€ hintaan. Ja Se on oikeasti, niin kuin ajatellaan, mäkin olen ollut jäsenenä jo vuodesta, en edes nyt muista, mutta on kuitenkin. Ja sitten se varsinkin, että jos ajatellaan, että sä liityt niin PTCF:n jäseneksi, niin sä saat niin siinä alennuksen Pimmer Partyyn ja sitten siinä on vielä niin, että pääset näille ratatapahtumiin, eli niitähän on kaikenlaisia ratatapahtumia järjestetä kesällä.
Joo, kyllä siellä meillä on tällä hetkellä varmistuneita 4 kappaletta, että siinä on niin kuin alastaro ja ahvenisto painotteisesti no ajoharjoittelupäivät. Siellä pääsee ajamaan sitten omalla autolla, BMW-autolla, ja muun merkkisetkin jäsenille on sallittu silloin viimeisellä käyttötunnilla yleisesti ainakin ratapäivistä. Että aika edulliseen hintaan pääsee osallistumaan rata-ajoon ja sitten on lukemattomia määriä yhteistyökumppaneita. Sinä nyt tässä Keski-Torvi Motorsport uusimpana lähinnä. Että elikkä me aloitettiin tekemään niinku yhteistyötä enemmän nyt niinku varsinkin tälle kaudelle. Elikkä me haluttiin tarjota myös niinku BTCF:n jäsenille, niin jos olet BTCF:n jäsen ja olet liittynyt siihen, niin sen jälkeen saat 10% alennusta meidän verkkokaupasta. Elikkä sinne pitää laittaa sitten, niin laitetaan semmoinen koodi, minkä saat sitten, kun olet liittynyt jäseneksi, niin sillä saa sitten meidän verkkokaupasta 10% alennusta. Et siinäkin on yksi semmoinen hyvä juttu, että kannattaa liittyä jäseneksi, niin siitä saa ihan raha-arvoisia etuja. Muihinkin teidän yhteistyökumppanin paikkoihin on mahdollista saada sitten niitä alennuksia. Joo, kyllä siellä on meillä on uudet hienot nettisivut www.ptcf.fi. Sieltä löytyy yhteistyökumppani oma sarake suoraan, mistä löytyy kaikki meidän yhteistyökumppanit, jotka tarjoaa omista palveluista ja tuotteista niin tietyn verran sopimuksen mukaan, mitä on sovittu, niin 10-15 pyöreästi on se alennusprosentti, mitä yleensä saa. Toki niin kuin jäsenhintaa on tosiaan näitä monia eri tapahtumia, mihin pääsee huomattavasti paljon huokeammalla. Muun muassa Pimmerpartyillehän sä pääset niin kuin edulliseen jäsenhintaan sitten sisään sinne ja pääset niin kuin nauttimaan kesän parhaasta tapahtumasta, mitä Suomessa on. Mä olin itse asiassa nyt niin puhuin Viron poikien kanssa, niin ne sanoi siitä, kun mä sanoin, että hei, meidän pitäisi tulla tuolta niin kesällä käymään, että on sellainen Pimmerparty. Pimmerparty, yes we know, se oli heti, että tietää Pimmerparty, että se on niin sillä maailmallakin jo sillä niin tai Euroopassa tunnettu, että se on niin iso tapahtuma ja sitten, että siellä tehdään, siellä on hyviä kisoja ja oikeasti on niin semmoinen mukava meininki. Joo, on se hyvä pöhinä yhden automerkin ympärillä ollut nyt tässä kyllä hienosti yli 20 vuotta jo. Niin. Mä en tiedä, mä luulen, että me paketoidaan tämä ensimmäinen messupäivä tähän ja vähän joudutaan ehkä putsaan, pikkusen on pölyä laskenut. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että mulla on tämmöisessä hallissa, missä soitetaan vähän suppariakin, niin sieltä on pikkusen katosta putkien päältä pölyä niin lähtenyt liikenteeseen, mutta ei mitään, jatketaan seuraavana päivänä. No niin, palataan. Meillä on ollut oikein mukavat messut. Tällä hetkellä messujen 3. päivä, eli sunnuntaipäivä. Ja tosiaan 2 päivää täällä on niin paljon porukkaa, mitä kuulin aikaisemmin, niin 60 000 ihmistä on käynyt jo täällä. Ja suuret kiitokset vielä Koskela Ollille, kun lainat tuli simulaattoria, eli pääsin ajaan tähän simulaattorikilpailuun, mikä järjesti Koskiniemiä. Sitten Laakson Pauli, eli Rolling Rockin, niin oli semmoinen tapahtuma. Ja siinä käytiin sitten ajaa. Meillähän nyt ei ihan nappiin mennyt. Siis mulla ei mennyt. Lajitteluissa olin, en muista olisinko ollut 11 ja sitten sen jälkeen kaaviosa, niin immosta vastaan ajoin, niin sitten tipuin siitä. Siinä sitten top 16 vaiheessa, mutta siihen nähen, että en ollut ikinä ajanut sillä rikillä, niin tehtävänkin hyvin kuitenkin onnistui. Että siinä oli niin kaikki oli uutta, eli se oli vähän erilaista, justiin niin kuin tämä VR-lasit oli erilaiset. Ja kiitos niistäkin. Mulla siinä oli tosi monta niinku auttamassa mua, eli justiin niinku se riki, että saatiin se, niin se oli mahtava homma. Ja sitten me saatiin vielä VR-lasit lainaa. Mä en edes kaikkia nyt muista, että ketä siinä oli auttamassa, mutta tässä näkee taas tää riftingin puoleen, että kuinka paljon ihmiset haluaa auttaa. Ne oli kyllä tosi mahtava. Täällä meillä oli simulaattoririkit eilen. Mähän tosiaan tänä aamuna nyt tulin tänne, että mä rupian tuun kaveriksi purkaa niitä pois ja kantaa, niin ne oli kajonnut jo täältä, niin hän mä edes kerinyt auttaakaan siinä, mutta kiitos kaikille tosiaan, se oli mukavaa. Käydään vähän kiertelemään nyt messuja läpi ja katsotaan, että minkä näköisiä autoja täällä on. Täällä on poikien missä vika fighteri. Eli tämähän on. Ja ihan asiallinen kyllä on grafiikka tässäkin pelissä ja näyttää hienolta. Kaukonen on komiasti koko kaluston kanssa ollut esillä täällä. Sitten silloin nykyään, niin silloin on tuommoinen nakkikoppi tuolla. Mä en ole vielä käynyt kysyä, että saisikö sitä porilaista, mutta ehkä ei tarvikaan kysyä. Helikopterikin on tullut sisälle tänne. Mä en tiedä siitä, että onkohan se Roni lentänyt sen tänne vai miten se on tänne tullut, mutta tosiaan oltiin siellä Saariselällä, niin silloin Rotorveen kyyissä käytiin. Käytiin silloin vähän helikopterin lennätystä ottaa, niin oli oikein mukava käydä siinä. F22. Väri on aika jees. Vähän samantyylinen peli. Ei oo, siinä on jonkun verran HGK-osia, mutta ei aivan niin paljon kuitenkaan. Etupuskuri näyttäisi olevan, onko se ikäämmäläisen vakio sitten.
2017 ajoin Pro 2, niin tämä auto mun mielestä on se auto, millä ajoi Levan Lauri silloin, ja se voitti silloin Pro 2 luokan ja mä olin toinen silloin tauolla, ja nykyään Sampo Sailo ajaa tällä, että mä en oo siis sata varmaan kuin se sama, mutta siis saman näköinen ainakin se on se auto. Eiköhän sitä kommenttia tuu, jos ei se olekaan tämä sama, mutta siisti peli. Salamelan Miskalla on täällä. Siinä on pojilla turpon malli, ei oo mikään pikkuturpa. Se on S50. S50 asiallisen näköinen peli, mun mielestä pojat hommas Ruotsista tämä, ja siitä sitten ei aivan niitten laatustandardeihin sopinut, niin pojathan teki sen kokonaan uusiksi. FDS-osastolla on tää. Tästä mä tykkään. Christian Vadilla on F10 tehty riftingiauto, ei oo todellakaan mikään helpui auto varmasti tehdä, ja paljon on joutunut tekemään duunia. Ois jännä tietää, että minkälainen paino tämmöistä vehkeessä on. Täällähän on moottorina S55. Elikkä siitä meillä on S58 moottori, niin tämä S55 on siitä se aikaisempi hämmäläisen moottori. Tämä tiimi ei varmasti meidänkään YouTubessa eikä missään muuhallakaan hirviästi esittelyjä kaipaa. Nyt pääsee ekaa kertaa tänne auton lähelle edes kattoon. Jake! Saako näitä lasikuituja tökkiä? Totta kai saa. Mä oon halunnut tehdä sen koko ajan täällä. Mä ajattelin, että mä tuon kattoon. Ei ainakaan rasahtele. On kyllä hienon näköistä. Tää on nyt on pojilla hyvä varmasti niin korissa nää kuituhommat, tai siis hiilikuituahan tämä on. Ja on kyllä siisti. Se on mun mielestä hyvä, että pojilla on tosi hyvä resepti autossa ja kuski tykkää ajaa sillä, niin ei sitä kannata lähteä liikaa muuttaa. Että nyt nämä, mitä on just niin tehnyt, niin kevennystä ja tämmöstä, niin tulee varmasti tosi hyvä kausi taas pojilla. Tää kutsutaan varmaan Bluetooth-vesilinjaksi. AI Groupilla on taas melko iso osasto ja makian näköinen. Täällä on vähän sillä lailla, että Kaukonen kattoo Pioneeria. Meikäläinen kattoo Emetorin DD-audiota. Ja pöytälaakson keetsetään. Mitähän semmoista on? Eiköhän sitä jotain tuolla ole. Kyllä se DD-audio on meidän juttu ehdottomasti. Sä oot Viljami mieltäkö Tepi ja Ville otti ja lähti? En tiedä, ei varmaan ollut mitään muuta mahdollisuutta kuin lähteä vähän ennen osaston purkua. Todennäköisesti. Ainut juna ilmeisesti yli Veskaan, mikä menee. Niin on, ja justiin muutama tuntia ennen kuin pitää ruveta purkaa. No. Nyt ollaan viikonlopussa menossa tosiaan siinä tilanteessa, että on palakintien jako, niin käydään katsoa, että miten siellä palakinnot, kuka niitä saa ja kuka ei saa. Tämäräkää! Piti vielä viimeiset karkit syödä tässä, kun täällä on ollut karkkitarjolla PTCF-osastolla. Messut alkaa olemaan taputeltu. Purku alkaa 6 minuutin kuluttua. Vähän ollaan saatettu aloittaa helmattelut. Kunni. No niin, juuri näin. Mahtavaa tapahtua. Kiitos PTCF:lle. Muistakaa liittyä jäseneksi. Siinä saa niin paljon niitä etuja. Se on vaan 25 euroa. Mukava viikonloppu ollut. Tää on itse asiassa vähän reilu, pitkä viikonloppu. Nyt ruvetaan pakkaa autoa ja sen jälkeen lähdetään ajeleen kohti kotia. Tosi hyvät fiilikset ja pikkusen paremmin meidän pitää ensi kerralla rakentaa auto. Ei nimittäin saatu ainakaan yhtään palakintua mistään. Että tää on varmaan tässä viimeistelyssä tai sitten tässä työmäärässä ollut pikkusen vähän heikkua suoritusta meiltä, mutta koitetaan parantaa ensi kerralla sitten siitä. Mutta ei mitään, kiitoksia kaikille. Niin PTC, joka voitti tosiaan niin kuin ry:nä osastopalakinno. Niin se oli hyvä. American Car Show kerhot. Noin. Kolmas palakinto. Noin vaan, ettei turha reissu. Että ainakin meidän auto oli siinä, että voisi olla, että se ehkä auttanut, mutta se on semmoista. Ruvetaan kasaan kamppeita, ruvetaan lähteä miniin täällä. Kiitos. Hei.